Tuossa Pro 1 vieressä on toi puttirata. Aivan hullun bangeri. Käydään tsekkaa. Yes! Eka piste. Tällä puttiradalla on 9 väylää ja 27 lähtöpaikkaa. Sä voit kavereitten kanssa päättää, että haluatko pelata normaalina kierroksena vai haluatteko te ottaa jotain pistepelejä. Jokaisella väylällä on 3 lähtöpaikkaa, 15, 10 ja 5 metriä. Käy tsekkaamaan, että toi näyttää tuolta vähän pidempään. On kova! Pitkillä avauksilla saat uploadit, mut puteilla sä voitat kisat. Sen takia tää puttirata on tänne tehty, jotta sä pääsisit treenaamaan. Sun menee noin 20-30 minuuttia, että sä pelaat tän 500 metriä kävelyä. Tuu testaa, mä ite pelaan tän loppuun.